kunnia toimia tämän päivän juontajina. Tanssijat ovat harjoitelleet ahkerasti tätä päivää varten ja toivommekin, että nautitte hienoista esityksistä. Päivän ensimmäinen tanssi on polonaisi. Polonaisi on arvokas juhlien aloitus- ja esittelytanssi, ja se on säilynyt myös vanhojen tanssien avaustanssina. Polonaisia on tanssittu Puolassa 1573-luvulla, ja Englannin hovissa tiedetään esimerkiksi kuningatar Victorian johtaneen polonaisia prinssipuolensa kanssa Buckinghamin palatsissa suurissa tansseissa vuonna 1846. Nyt vanhojen tansseissa tanssittava polonaisi pohjautuu ehkä enemmän suomalaiseen. Nyt vanhojen tansseissa tanssittava polonaisi on niin kutsuttu marssipolonaisi, tai toisaalta nimeltään teinipolonaisi, joka pohjautuu ehkä enemmän suomalaiseen kansantanssiperinteeseen kuin tanssin hoviversioon. Tanssijat, olkaa hyvä. Thank you.
mukaan vihiläisklassismin ajan menuetti. Se mukailee 1700-luvun lopun ja 1800-luvun alun alkupuolen hovitanssien tyyliä. Menuetti on alun perin kotoisin Ranskan hovista 1600-luvulta ja minuet viittaakin ajan tanssin ihanteisiin eli pienion kaupassa. Koreografia tähän tanssiin on tehnyt Inkerisi Mozart. Tanssijat, olkaa hyvä. Musikaalista Me and My Girl vuodelta 1937. Kappale on saanut nimensä Lontoossa sijaitsevan Lambeth Walk-kadun mukaan, joka 30-luvulla oli työläiskortteisto. Tämä tanssi onkin ollut erityisen suosittu nimenomaan 20-luvulla,
ja tyyli kuvastaa hyvin omaa aikakauttaan. Letkeä ja kepeä tanssia on tapana tanssia hyvin rennolla kävelytyylillä. Tunnusomaista tanssille on aina kertosäkeen lopussa toistuva huudahdus, oi. Tanssijat, olkaa hyvä.
Kiitoksia. Olkaa hyvä. Vuorossa tango. Tango on alun perin Argentiinassa syntynyt paritanssi. Sittemmin tangosta on kehittynyt erilaisia versioita, jotka poikkeavat tyyliltään jonkin verran toisistaan. Tämä tango on tyrkkiläisille muutama vuosi sitten tehty koreografio, johon opettajat Outi ja Liina yhdistelevät edellisten tangokoreografioiden parhaita paloja. Vaikutteita on otettu nimenomaan argentinalaisesta tangosta. Koreografian taustalla on neitsimielinen ajatus kissahiirimeisistä. Onko tangossa nainen vain miehen vietävissä vai saako hänellä olla omaakin tanssia? Musiikkina on upea lykertango. Tanssijat, olkaa hyvä. Thank you.
Kikapo, jota tanssittiin innokkaasti jo 1890-luvun Euroopassa, ja sen kotimaana pidetään Preussia. Kikapo on Picador-marssin tahdissa tanssittava kävelytanssi. Kikapo on ollut perinteinen esitystanssi vanhojen tanssissa sen helppouden ja reippauden vuoksi. Tanssijat, olkaa hyvä. Thank you.
seuraavaksi nähtävä tanssi on Virginia Reel, joka on iloinen ja reipas vanhojen päivien klassikko. Tanssi on solotanssi, jossa Reel osiot ja yhden parin soolot vuorottelevat. Virginia Reel tanssin kotimaana esittäytyvät niin Irlanti, Englanti, Skotlanti kuin Yhdysvallatkin. Tanssista on ainakin Skotlannista merkintöä jo 1600-luvulta ja Yhdysvalloissa se on ollut erityisen suosittu tanssi 1800-luvulta. Virginia Reel tanssia nähdään muun muassa elokuvassa Tuulen viena. Tanssia, olkaa hyvä. Kansanomaisena versiona jo 1600-luvun lopulta lähtien, ja erityisen suurissa suosiossa menuetit olivat 1700-luvulla. Suomessa menuetti oli niin suosittua, että sitä sai tanssia jopa hautajaisissa, jossa muuten ei ollut sovellista tanssia. Menuetti oli myös häiden aloitustanssi aina 1900-luvun alkupuolelle, jolloin nykyinen haarvalssi syrjäytti sen. Menuetista tunnetaan myös vauhdikkaampia versioita, mutta aikaisemmat muistiinmerkityt menuetit ovat rauhallisen harmonisia, aivan kuten tämä nauhoitus menuetti.
Musiikkina Kiperäyhtyeen soittama iki-ihana Himmles Pols. Tanssijat, olkaa. Thank you.
Seuraava tanssi on Katrilli. Vuosi 2016 on suomalaisen kansantanssin riemuvuosi. Suomalaisen kansantanssin esittävä muoto täyttää 150 vuotta, sillä ensimmäinen tunnettu kansantanssiesitys nähtiin Runebergin päivänä Helsingissä vuonna 1866. Tästä johtuen suomalainen kansantanssi juhlii näyttävästi ympäri maata koko tämän vuoden. Kun tämän vuoden ohjelmistoon tarvittiin uusi tanssi, päätettiin riemuvuoden kunniaksi ottaa mukaan lisää kansantansseja. Mutta koska kansantanssi ja kansanmusiikki elävät ajassa, aihetta päätettiin lähestyä vuoden 2016 näkökulmasta. Tämä nyt ensiesityksensä saava Katrilli on Liina Siimeksen perinteisestä karjalaisesta tanssista ammentava tuore koreografia. Musiikki on uutta elektronista kansanmusiikkia Suistamon sähkönimisen kokoonpanon kappale Kankkuspäivästä Karjala. Tanssia, olkaa hyvä. Ei voi mitään. Akku loppu.
Ei oo, kun se on nyt se piuhaväki, joka ei elää. Se vaan kuolee monen vuodessa, kun se on niin pehmeitä. Seuraavaksi nähdään tykin upea omanssi. Sen tekeminen ei paljon pystyttelyä henkilöitä, vaikka sillä jokainen omanssi kuunteli hiljaa ja keskittyneesti kello 8 aamulla omanssin opettaja, eikö vain? Omanssin ovat tehneet Sofia Tähtien, Raafel Kujala, Ilona Kakkeli, Sara-Maria Peltonen, Patrik Mustalahti, Iisa Haapamaa, Janika Keskinen, Mira Isokallio ja Anna Korkeamäki. Tämä jos jokin edustaa meitä nyt vanhimpia tykkiläisiä. Tykkiläiset, antakaa palaa. Give it to him!
kun tulee tyrittyy. Vaikka sä rikku maailman, niin ei nää tunteet mee pois. Ethän sä nyt jumalauta mulle tee noin. Cell phone.